Tervepä terve, me pelataan Wallsia ja tähän tuli uutena mukaan meidän kanssa pelaaneen munkkiukko ja samaan tahtiin Nobody Knows Ykakun kanssa. Sanokaapa terve. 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 No niin. Ja servu on Hypixelin servu, eli Tulkaa pelaile. kokeilee Wallsia tänne. Tosi hyvät pelaajat täällä ja niin poispäin, että ei lagita paljon serveriä. Niin poispäin. Suostu on juu. Parisettipa. Nonni, päästiin tänne. No mikä niin. siinä meidän pinkkimaailma tää on? Tämä on pinkki maailma. Mistä me saadaan puuta? Tämähän on ihan automappi. Mulla on villaa. Tää on ihan sekainen. Aika outo mappi. Outoista, oudain. Vaan hakkaa jotain rakennusta täällä, että mä saan puuta. Mä hakkaan puuta, että saan puuta. Järkevää. Onks kaikki jossain samassa paikassa? Sitten ootte. Joo, Mä oon puuta munkki. hakkaan. Tulkaa tänne, missä on vettä täällä jossain ihan keskellä. Täällä on joku Emmanuelikin on täällä näin. Tän crafting benchia lähden mainaa. Noin. Kuumista. Pikakse. Noin. Mia ei halua tämmöstä tavaraa. Hei, mä löysin luola. Aika isonkin luola. Täh? Mä löysin luola. Mulla ei oo puuta. Eikä mitään muuta. Tällaista kivipikaksen noin. Hakkaan viitaa. Nobo, Täh? tuu tänne luolaan. No kun mä lähdin mainaa jo alaspäin Ai täältä. tässä olisi tämmönen ihan hemmetin iso luola. Joo, Voi jumma. Mä haluaisin lähteä jo täältä yhdestä kohtaa. No täällä on kyllä ihan spawnin vieressä on tämmönen hemmetin iso luola. No mä lähdin koolia jo. Täällä on ironia ihan perhanasti. Hei mä olisin. Minä olen tässä. Oho, jättetääkö ton piilaa? Varmaan täällä on kultaa. Hei, annako vähän kiveä, että mä saan pikin? No mä tein just itsekin pikin. No, Varmaan tää kun Steve tuli tänne. Steve skinillä oleva tyyppi tuli tänne häiritsemään. oteta. Nyt. Ois hei jo. Vitsi täällä on rautaa paljon, tuu tänne. Täällä on kultaa kaikkialla. Täällä on timanttia. Timanttia. Niin. Onko se timanttia? On tää tässä spawnin alla. Tämmönen hirveä Paljon siellä luola. on? 4. Teekö mulle miakan siitä sitten kans? Mä vähän kouluja. Tää Täällä on on... ihan sairasti ironia. Tuu tänne nyt. Kun mä olisin ihan sairasti ironia. Siis, Täälläkin on ihan sairasta. Tää oli vielä enemmän ironia. siis täällä on tämmönen varmaan 20 ironia samassa keossa. Niin on täälläkin. Mä oon hakannut siitä samasta ja 20 ja täällä on vielä silti ainakin jotain 30. Mä oon hakannut tästä samasta keosta, ihan samasta paikkaa, 25. Mullakin on 25 tästä ja sitten vielä tulee lisää. Nyt on 30. En mä sit kuulu. Tässä mulla ei aina. Mulla on ironia, vaikka mulla ei jakaa. No. Mulla on kohta stäkki tätä Iron Malmia. Ei kannata ehkä niin paljon hankkia, mä hankin tietyn verran. Täällä on kultaakin. Tarin kyllä mun crafting bench. Ei kun tossa on crafting bench joku teki. Kun se tuu tänne, tää on ihan tässä ihan maan lähellä, pääsee nopeasti pois. Täällä on timanttia, kultaa, No mä oon nyt täällä. rautaa. Kaikki ihan lähellä. Mulla on 51 rautaa jo hei. Niin paljon ei kyllä varmaan tuu tarvitse. No kuin. Kuin? Nyt kaikki näet rautakaamat. Tekee iron blockia. Kaikille. No niin, Ei nyt on, ole rakentaa joku juttu aivan. nyt on stäkki. Ironia. Mulla on 2. Mekin haluun timanttia. Niin tehtiin on. Ei mulla. Teekö mulle miakan siitä? Kahtoo niin. No mitä? Kuinka kauan tää nyt tää maja kestää alaspäin mennä? Oli
kultaa ja tää nyt turhaa. Nyt jos pikaksi. Vois jossain. Järkevää. Onko saa puuta? Muu. Joo. Mä lisää pikakseen. Teekö se näin? Katso nää uuniin. Mitä toi? Hakkaa meille tätä koolia. Mulla on jo 30. Ha? Mulla on 30. Pistän sinne uuniin. Joo. Apua. Ois kiva löytää timantteja. Timangeja. Juu, mä asuin jo Bedrockiin. Bedrock-seinä. No varmaan sä varastit koulusta. 3 kultaakin voisi hakata. Mitä? Joo. Ja on 9 minuuttia vähän päällä. Niin on. Otetaan se sikseen tää. Nyt mä näytän. Outa. Niin paljon koolia. Vaikka muille jakaa. Ja lisää ironia. Millä mä en tee yhtään mitään. Mä hakkaan sitä. Mä en tiedä miksi. Mitä sä hakkaat? Ironia. No mä teet kyllä määrkä, mulla on sitä kohta 2 tekkiä. Mä pleissan ne takas maahan, koska mä en halua myydä. I don't want it. Jodi. Toista uunia kehii. Puolet raudoista sinne. Sonic saa full iron armor. No se on parikki. Jep. Niin, oliko sulla niitä timantteja? Missä on niitä? Swordi. Ois kiva saada, koska more attack damage. Nyt ja puut, niin on full iron armor. Vaikka meillä koolia enemmän, hei. Okei. Nobody mä näen sitä. Näet sut. Ja onkohan täällä enchantable? Se olisi ihan mukava saada. Eiköhän tää peli tulee päättymään. Ei jää voittoa. Meitä on vielä 6. Keltaisia on vaan 3. Ja 7 minuuttia vielä aikaa. Full iron armor kohta. Mulla on full iron armor ihan justees. Ja mulla on jo. Mulla on boost ja kypärä. No niin, mulla on full iron. No varmaan, ootko varastanut mun? No varmaan sä varastit mulla aivan. No enkä varastanut. I ain't stolen nothing. Mikko stole my bike. Racist. Tarvitsetko sä miekka? Kami. Joo, mä vai. Tuossa on miekka. Mulla oli. No voi vittu, pistin jonnekin se. Hei, anna mulle 2 tikkua. Tikku nekku. Tuun pois mun luolastani. Anna mulle 2 tikkua. Siinä. Armand. Missä? Tää mappi on ihan oudon Kato. näköinen. Tekee damagea enemmän. Kato, tää tekee damagea enemmän. Juu, ei kas.
sitten näitä. Oliko sulla se timanttimiekko? Häh? Se timanttimiekko. Ei, koska ne putos laavaan. Et oo tosissas. No ne putos vain just laavaan, kun mä hakkasin laavan päältä. Ne putos sinne. Siinä on ihan kauhea laava. Yritätkö sä kusettaa? En. Kantoakin näki se. Eiks niin kantaa? Niin. Joo, sairaan iso laava on. Ahaa. Onko täällä teidän maini vai kenen maini täällä on? Täällä on paljon uuneja. Ei oo. Täällä on kyllä 3 uunia. 5 minuuttia. Mä teen muutaman puketin ja otan niihin laavaa. Mikä paras tapa, miten tappaa muita vihollisia. Missä se laava on? Onko sä käyttänyt mun ironeita? Ei. Selkeä oli nakkipää. Mä taisin löytää, että täällä on jo paljon erilaisia paikkoja. On chesti. Hei, täällä on puketti. Puketti. Furnareita ja muuta. Onko tää laavaa missään? Eikö teillä ollut se iso laava alussa? Mä peitin sen. Mutta onko tää lisää missään? Mä löysin täältä laavaa. Mut mä otin ne kaikki. Tää on vähän hemmetistä ironia. Voi vähän lisää tortseja. Jos se Ei ihmettä. Mun tortsit kopiointu. Ja nyt ne kaikki katos. Ei tää on reilua. Ja nyt ne tuli takas maasta. Wow. Nyt täällä on joku ongelma. Hei tuolla täällä on chesti. Kukaan ei vielä maininnut sitä. Oho. Jes, ruokaa. 5 omenaa. Excellent. Kun löytäis vielä vähän laavaa. Where's the lava? Onks mä mukaan ottanut sitä laavaa? Voi olla. En ottanut sitä. Sitten vielä jostain. Te ootte ihan jossain randomipaikassa. Mulla on... Ei oo saatu se randomia. Mitä sun koordinaatta? Miinus 816 ja miinus 225. Jossain ihan randomiluolassa. Mikä se X oli? X oli miinus 830 nyt. Joo. Mä oon aika lausin päällä. Tai alla, en mä tiedä. On nähä sit päällä. Mä oon jossain aika Hei, mä täällä nähä sut. Mä matalalla. näen sut. Se paikalla. Tuolla on ainakin meidän puolella isiä ja tossa oot sää. Mennäänkö se tänne päin? Joo. Mäkin mennään sinne päin. Missä? Terve. Ai joo. Noniin. Onkohan täällä jossain laavaa? Mä voisinkin ottaa kyllä 1 puketin vettä. Pääseekö täältä jostain ylös? 2 minuuttia. Kuinka pääsee ylös? Täältä pääsee ylös. Ja näin. Vois mennä ottaa vähän vettä. Noin, nyt on vettä ja laavaa. No tortseja mä en tuu varmaan nyt tarttamaan. Toi tonne. Ne golden spade. Noin. Nyt on laavaa ja vettä. Varmaan joku heitti mua lumipalloa tuolla toista päästä mappia. Mitä on reilua? Kuka on ensimmäinen? Kato mitä mä teen. This is Minecraft. Kato mitä mä tein. Kato. 1 minuutti. Viime. Iron Doctor. Ai hemmetti.
Mitä? Sattuu sormeen. Tuttu sormi. Joo. Kai nyt pois sieltä luolasta. Kohta Mulla on tulee hirveä- hirveä fight. Me ollaan hirveän rikkaita. Kantoilla kato. Mä oon tällainen kuin kaverin kanssa. Ja Mä oon mennyt keskellä ja yritän sovittella kimangeja. Jos siellä on kimangeja. 3 sekuntia. Nyt tulee frame droppi. Ei tullut. Eikä täällä oo mitään keskelläkään. Saatana. Täällä on joku äijä. Nähdään pääs. Hei, me tarvitsemme voittaa se. Voi perse. Päästi kiipeilemään ihan oudosti. mä pistin tuon speidin tonne uuniin. Jes, mä tapoin sen. Mitä? Ei joo. Joo. Morho vetää settiä. Hei, saa silti enchant table. Kai ne ollaan vihreät. Kyllä. Ei ku ei olla. Mitä? Ei olla. Eikö? En mä tiedä. Luka, ollaanko me vihreät? Ollaan. Puhut jotain. Nää. Ainakin mä tapoin äsken jonkun tyypin. Nää on ihan hirveästi vihreitä Hei, se on enchant table. Se on enchant table. Missä te ootte? Mä Se on enchant table. Missä on enchant table? Täällä. Eikö täällä? Hei, mä oon tässä. Moi. Oh god. Sharpness 1. Onko se joku... Et nyt ota sitä. Kun saatana haluu ottaa sen. Et nyt vittu ota sitä. Onks se ruokaa kummallakaan? Mulla on omenoita kai. Anna mulle paljon omenaa. Perse. Hei. Ota sekka. Tee chesti. Sen tor. Ei vittu. Onko noilla nyt joku ongelmaa? Kätti. Mä saan enchantattua. Toi Martin Rock otti se kiipe tonne ylös. Saatana. Minulla on ongelmia. Ja ylös. Mä tein sinne ylös chestin. Miksi sä sinne ylös meet? En mä tiedä, mä en muuten vaan. Ei kun täällä on chesti. Mä jätän sinne tänne turhaa tavaraa. Vittu kaikki meni sinne ylös. Me ollaan kantolankaan täällä alhaalla. No mä heitän vaan nyt jotain tavaroita pois. Tässä on jotain Pois. Eikö ketulla on ollut Iron Door? Wow, mun nimi on näin. Mulla on muutama stäkki puuta. Oh god, joku hakkaa mua hyvä. Joka tuu. Älä kuole. Ei huvittais niitä kettumaan kuoleen tälle. Ei mulla olisi ruokaa. Älä juoksee! Missä te ootte? Hakkaa sitä! Iron chest. Oh, molemmat kuolivat. No Et mitä oo helvettiä. tosissanne. Joo, ei voi nyt. Tällä äijällä oli varmaan Sharpness vittu iivää. Niin joo, olis varmaan kannattanut suorilla paremmalla. Mulla oli sivallus 1. No, Miksi mulla on näin näkemättömiä? Miten me voidaan muuten nähdä toisimme, vaikka me ollaan? Koskohan tää peli nyt loppuis? Vaan kämppii jossain. Brot. Mistä hyökkäsit sen kimppuun? Koska se hakkas Oli munkkiukkelia. hakkas meitä. Sä lähtenyt karkuun. Sillä oli timanttikamat. Missä ne kaikki tyypit täällä on? Mä en löydä ketään. Ai. Juu, mutta tää jakso voisi olla tästä mun puolesta. Moro. Moro.